No terve. Mä haluaisin nyt vaan sanoa kaikille, että jos jollain on ongelmia omassa yhteisössään erilaisten bensalenkkareiden tai äidin pikkukusimuttereiden kanssa, niin ottakaa vaan rohkeasti askel eteenpäin ja menkää kohti ääntä. Se häiriöstä kärsiminen, hammasta puure, niin se ei edesauta yhtään ketään ja teillä on oikeus julkisrauhaan ja kotirauhaan sekä turvallisuuteen esimerkiksi taajamassa tai taajaman ulkopuolellakin tieliikenteessä jalankulkijana ja ajoneuvon kuljettajana ja muuta. Eli jos joku äidin pikku kusimutteri siellä koheltaa ja temmeltää ajoneuvolla, niin rohkeasti vaan soittaa 112, rohkeasti ottamaan videota, rohkeasti kirjoittamaan paikalliseen Facebookiin, että olen huomannut tällaista ja se pitäisi saada loppumaan, koska se ei ole kenenkään edun mukaista, että tulee häiriötä tai vaaratilanteita liikenteessä sen takia, että jollain vaan vähän lapsettaa siellä korvien välissä ja ei ole minkäännäköisiä käytöstapoja tai kiinnostusta noudattaa yhteisiä pelisääntöjä yhteiskunnassa. Ja totta kai kun se toimintaa rupeaa sinne kuvaamaan ja julkaisemaan esimerkiksi videoita YouTubessa, missä ihmisten kasvu ei tietenkään ei saa näkyä, eikä olla henkilöt tunnistettavissa, mutta kun tätä alkaa tuomaan julki, niin totta kai siellä osalla niistä kusimutterista menee se asia tunteisiin ja ne tulee piipittämään ja höpöttelemään kaiken näköisiä juttuja ja saattaa kohdistaa sinne jopa väkivaltaakin, niin jos näin käy, niin ihan rohkeasti vaan annat pikkasen takaisin se, mitä laki sallii ja teet rikosilmoituksesta pellestä, niin kyllä se siitä hyvä tulee. Ja pikkuhiljaa Suomessakin alkaa taas nuoret aikuiset, jotka eivät osaa käyttäytyä, niin hekin oppivat pikkuhiljaa käyttäytymään. Kiitos ja oikein hyvää alkavaa helmikuuta kaikille.